Luetaan yhdessä. Löydät tekstin videon kuvauksesta. Yövy vastuullisesti. Aloitetaan. Yövy vastuullisesti. Siistien huoneiden, hyvien sänkyjen ja monipuolisen aamiaisen lisäksi majapaikan valinnassa voi kiinnittää huomiota vastuullisuuteen. Sokos Hotels -hotelleissa tehdään paljon työtä asian eteen. Hotellin ravintolassa ympäristövastuullisuus näkyy tuotteiden valikoimassa. Niiden määrää lisätään joka vuosi. Ruokalistalla on aina myös kasvisvaihtoehto. Huonesiivouksessa käytetään ympäristömerkittyjä pesuaineita sekä ympäristöä säästäviä työmenetelmiä. WC- ja talouspaperit ja paperipyyhkeet ovat ympäristömerkittyjä tuotteita. Hotellissa säästetään energiaa käyttämällä LED-valoja, energiasäästölamppuja, liikkeen tunnistusta ja ajastusta valaisimissa. Hotellin jätteet lajitellaan tehokkaasti ja uudelleenkäyttöön ja kierrätykseen sopivat jätteet lähetetään oikeaan paikkaan. Hotellivieraille halutaan tehdä kierrättämisestä mahdollisimman helppoa ja huoneissa on lajitteluroskikset. Veden säästötoimia ei asiakas usein edes huomaa. Uudet WC-istuimet kuluttavat vettä enintään 6 litraa huuhtelukerralla. Asiakas voi itse vaikuttaa veden säästöön pyykin määrällä. Jättämällä pyyhkeen kylpyhuoneen naulakkoon voi viestittää henkilökunnalle, että käyttää sitä toisenakin päivänä. Bussi, juna, metro ja polkupyörä ovat ekologisia tapoja liikkua. Asiakasta autetaan ympäristöystävällisten kulkuneuvojen valinnassa. Monista Sokos-hotelleista voi lainata polkupyöriä. Vastaanotosta osataan antaa vinkkejä pyöräreitteihin. Nyt katsotaan tarkemmin sanoja, ilmauksia ja muotoja. Otsikko on Yövy vastuullisesti. Yövy on imperatiivi eli käsky muotoverbistä yöpyä. Se tarkoittaa olla yötä jossain paikassa. Huomaa KPT-vaihtelu. Seuraava lause alkaa monikoon genitiivin muodoista siistien huoneiden ja hyvien sänkyjen. Perusmuodot ovat siisti huone ja hyvä sänky. Siisti tarkoittaa puhdas ja järjestyksessä oleva. Kun ihminen valitsee hotellin, tavallisesti hän haluaa hyvän huoneen, sängyn ja aamiaisen. Majapaikka tarkoittaa paikkaa, johon voit jäädä vähäksi aikaa. Artikkeli kertoo, että on hyvä huomioida myös muita asioita, kun valitset hotellin. Vastuullisuus on tärkeä asia. Huomaa ilmaus kiinnittää huomiota plus mihin vastuullisuuteen. Seuraavassa lauseessa on passiivi. Tehdään. Emme tiedä, kuka tekee. Ilmaus tehdä paljon työtä asian eteen tarkoittaa, että hotellissa huomioidaan ja muistetaan ympäristöystävällisyys. He yrittävät toimia, tehdä asioita vastuullisesti. Numero 1.
Ympäristövastuullisuus tarkoittaa, että he ajattelevat, mitä tavaroita on hyvä ostaa, eli he valitsevat hyviä tuotteita. Valikoima tarkoittaa niitä tavaroita, joita valitaan ja ostetaan. Niitä tulee lisää joka vuosi, eli määrää lisätään. Numero 2. Siivouksessa, eli kun siivotaan, käytetään ympäristömerkittyjä pesuaineita. Ympäristömerkitty tuote on tuote, joka tarkistettiin, katsottiin, että se on turvallinen ihmiselle ja luonnolle. Myös työmenetelmät, eli se, miten ihminen tekee töitä, voivat olla ympäristöä säästäviä. Ne eivät tee pahaa ympäristölle. Numero 3. Säästetään on passiivimuoto verbistä säästää. Käyttämällä on kolmas infinitiiviverbistä käyttää. Se ilmaisee tapaa, miten säästetään energiaa. Käyttämällä LED-valoja. Energiasäästölamppu koostuu kolmesta sanasta. Energia, säästö ja lamppu. Liikkeen tunnistus on laite eli mekanismi, joka tunnistaa eli huomaa liikkeen, kun joku liikkuu. Sana ajastus tulee verbistä ajastaa. Ajastuksen avulla laite, esimerkiksi valaisin eli lamppu, toimii vain vähän aikaa ja sammuu itse. Numero 4. Jätteet ovat sama kuin roska. Lajitella tarkoittaa jakaa eri ryhmiin. Suomessa lajitellaan ja kierrätetään jätteet. Jos tavaroita voi käyttää uudelleen tai kierrättää, hotelli lähettää ne oikeaan paikkaan. Hotelli haluaa, että kierrättäminen olisi helppoa vieraille. Hotellivieraat ovat ihmisiä, jotka tulevat hotelliin ja yöpyvät hotellissa. Hotellin huoneissa on lajitteluroskikset, joihin voit laittaa erilaiset roskat, kuten paperin ja lasin. Numero 5. Myös vettä säästetään. Huomaa sanajärjestys tässä lauseessa. Tavallinen sanajärjestys olisi: usein asiakas ei edes huomaa veden säästötoimia. Kun ensin sanotaan veden säästötoimia, se korostuu. Ilmaus tarkoittaa sitä, mitä tehdään, kun halutaan säästää vettä. Kuluttaa tarkoittaa käyttää niin, että se vähenee ja heikkenee. Huuhtelu tarkoittaa pesua vedellä. Eli kun vedät WC-altaan, tulee vettä ja huuhtelee sen. Jokainen hotellin vieras eli asiakas voi vaikuttaa ja säästää vettä, jos hän ei halua, että pyyhkeet pestään joka päivä. Jos vieras jättää pyyhkeen naulakkoon, se tarkoittaa, että pyyhettä ei tarvitse pestä. Jättämällä on kolmas infinitiiviverbistä jättää. Viestittää tarkoittaa lähettää viesti. Numero 6. Tässä puhutaan kulkuneuvoista. Auto ei ole ekologinen tapa liikkua, mutta polkupyörä on ekologinen kulkuneuvo. Hotelli haluaa, että asiakas valitsee ekologisia kulkuneuvoja. Asiakas voi lainata polkupyörän. Autetaan on passiivimuoto verbistä auttaa. Auttaa on partitiiviverbi,
ketä autetaan, asiakasta. Kun tulet hotelliin, ensin menet vastaanottoon. Vastaanotosta saat ohjeita, neuvoja ja apua. Vinkki on vihje, neuvo. Se tarkoittaa, että työntekijä vastaanotossa voi kertoa sinulle, missä on hyvä pyöräreitti, eli missä on hyvä tie. Tässä oli ensimmäinen lukutekstimme. Jäikö jokin sana tai ilmaus epäselväksi? Kerro siitä meille. Hyvä, kun jaksoit loppuun asti. Voit palkita itsesi suklaalla.